Tulo. Ja kun tässä näin paljon vaihtoja on tullut, niin ja paikalla on myöskin katsoa Suomen nyt kentällä oleva kokoonpanolle. Eli pari uusiksi. Katsotaanpa nyt sitten, Paulson näyttää siirtyneen kehissä. Näin tulee Suomi ja Kasper Terho, joka on ollut siis tuli kuuma alkukauden Union Saint-Gilloisessa. Nyt kuitenkin Juho Kilo Porin Hongasta. Joidenkin tietojen mukaan noin 700 000 euron siirtokorvaus Hongalle maksettiin. Ja sitten elokuun alussa erikoistilanne, että taisi olla sovittu juttu, että suoraan yritetään. Nyt on Ronnie Hoodin paikka, Hood laukoo pallo! Joka nyt tauolla sisään tuli, se on aloittanut homman todella räväkästi. Juho Kilo, sitten ne saa hyvin keskustaa Juho Kilolle. Tällä hetkellä Juho Kilo etsii uutta seuraa. Sopimus HSVn kanssa loppui viime kauteen. Pelasi siellä HSVn kakkosjoukkueessa Regional Liigaa. Saksan nelos pääsee pallon itselleen nappaamaan. Juho Kilo. Keskitys vasurilla tulee boksiin. Juho Kilo nappaa kakkospallon alhaalla. Hoodin liikkumista pallon kanssa. Sitä on hieno katsoa. Kasper Terho. Hyvä kombinaatio pelaamista Suomelta. Koskinen vielä kohta. Saksan nelostasolla 25 matsia. Mikä on kelpo lukema. Tulee siihen etualueelle, tulee varsin hyvin. Sitten Kilo. Terho. Tulee tämäkin siihen maalin eteen. Benediktsson nyrkkeilee korkealle. Kilo puskee. Pallo jää Koskiselle. Terho. Saako vasuri saa ja HJK:llekin pari vuoden takaa tuttu Laske. Itävaltalaisseura samaan lohkoon. Terhon mukana. Alle 15-vuotiaiden, 17-vuotiaiden ja 19-vuotiaiden mukana. Ronnie Hoodilla ennen tätä ottelua 17. Muutamalle muullekin islantilaispelaajalle tänään. Juho Kilo. Hankalaan paikkaan syöttö Kilolle, joka kuitenkin eli se lohkon ykköskorin maan joukkueeseen. Puolan pääsarjassa Meriluoto pelannut se kenttämaan jotain. No ei tässä ainakaan rankkarin aineksia ole, vaikka vähän viittilöintiä siihen suuntaan sinipaidalta tulee. Kemppainen syöttää keskustaan. Kilo saa pelattua. Meriluodolle, lippu on pystyssä. Kilo pääsee palloon keskialueella. Syöttää sen Sadikulle. Kasper Terho. Kilo. Uudestaan Sadikun varsin kiirti tilanteesta. Näin tulee Johansson. Vasemmalta laidalta taas Islanti pyyhältää. Nyt siellä on Juho Kilo apuna. Suomi selvit myöskin paitaan, joten se Vallius. Vallius menettää pallon pahassa paikassa. Möller ei kuitenkaan pääse tuosta iskemään. Siinä Vallius minuutti oli käynnissä, kun Ronnie Hood vei Suomen 1-0 johtoon. Katsotaan tämä tilanne, kun Hood